Before you meet with the elusive man, we need to ask a few questions to evaluate your condition. Come on, Miranda, more tests? Shepard took down those mechs without any trouble. That has to be good enough. It's been 2 years since the attack. The elusive man needs to know that Shepard's personality and memories are intact. Ask the questions. Did you say 2 years? I've been gone that long? 2 years and 12 days. And you were on an operating table for most of it. The sooner we start, the sooner we can be done. Start with personal history. Okay. Records show you were a spacer kid, raised mostly on one ship or another. You enlisted and won a medal fighting Batarians during the Skillian Blitz. Do you remember that? Itse asiassa rupesin miettimään, että mikä tämän kyselyn itse asiassa niin funktio on, koska siis se Genesis-hommahan on se, että sä valitset ne tavallaan siinä ne päätökset, jos et sä oo pelannut tota ykköstä aikaisemmin. Ja siis Witcher 3 on vähän niinku tän tyylinen nimenomaan, että sä valitset vähän niinku, että tässä voisi olla, että silleen, että joo, että ei se ihan noin mennyt, että se meni näin. Niin onko teillä vaan tavallaan se, että periaatteessa niin muistutetaan vähän niinku pelaajat, että mitä tapahtui ykkösessä vai niinku? En tiedä. A lot of lives depended on me holding that position. I did what I had to. However you want to put it, it was damn impressive. I had friends who were there. Satisfied, Miranda? Almost. Let's try something more recent. Vermeer, where you destroyed Saren's cloning facility. You had to leave one of your squad behind to die in the blast. Gunnery Chief Ashley Williams was killed in action. It was your call. Why did you leave her behind? I left a friend to die that day and I didn't do it casually. But I had to save as many people as I could. Ash gave her life for the rest of the team. Without her, I couldn't have stopped Saren. She died a hero. I understand, Commander. And I wasn't judging your decision. Everybody at Cerberus knows that cloning facility had to be destroyed. Shepard, think back to the Citadel, after the Council died on the Destiny Ascension, and you killed Saren. What happened next? Siis tästä niinku tavallaan käydään nää ehkä niinku kaikkein isommat päätökset. En mä tiedä. Ehkä mä jotenkin yliajattelen tätä asiaa. Udina on siellä kyllä, muistaakseni. With the Council dead, humanity stepped into power. We formed a new council. I recommended Ambassador Udina to lead it. Yes, Ambassador Udina is now Councillor Udina. He's done an admirable job of representing humanity's interests. Not sure he's done enough for humanity, but I guess that's politics for you. Your memory seems solid. There are other tests we really should run. Come on, Miranda. Enough with the quizzes. The memories are there, and I can vouch for Shepard's combat skills personally. I suppose you're right. We'll have to hope the elusive man accepts our little field test as evidence enough. Joo, kyllä on maisemat. No niin, ja perus The elusive man is waiting for you in the other room. Venyttelyanimaatiot. Surullisen kuuluiset, no joo, en mä tiedä. Kensatin Paragoni, etän kodekseja ainakin. Joo, mitäs Jaakoppi, onko sulla jotain tässä vaiheessa? Ja aika lailla ollaan tunti pelattu. Joten joo, katsotaan ehkä pari tuntia pelaajan tällä kertaa, eli tunti olisi vielä jäljellä. Katsotaan, miten etenee. I wouldn't keep the elusive man waiting. Okei, eli mä en pysty ilmeisesti nyt juttelemaan muille kuin elusive manille. The elusive man is waiting for you in the other room. Joka ilmeisesti nähtiin tossa. Joo, ja täällä on armorisetti. Katsotaanpas ihan huvikseen tässä vaiheessa. Joo, eli meillä... Onks tää joku Mitä? Hyi saakeli, kuka sä oot? Sä vähän muistaks mä tällaisen? Niin, joo, eli tässä on niinku valmiita armoreita, tai sitten sä pystyt niinku pala palalta rakentamaan. Ja siis joo, nää antaa jotain boosteja, mutta mä en itse asiassa muista miten, koska mä vielä niin ainakin keskustelutilanteessa haluaisin pitää kypärän pois päältä. Joten mä mietin, että onks tää nyt niin, katsotaanpas. Oliks meillä äsken kypärä päässä? Ei, okei. Joo, en tiedä saako jotakin asetuksista, että ei olisi kypärää päästä, onko se joku modi tai jotain. Mulla itse asiassa on tässä muutama modi. Yksi liittyy lisäreihin sillä tavalla, että yksi, joka tavallaan kuuluu pelata pääjuonen jälkeen oleva lisäri, että siitä ilmoitetaan sitten vasta sitten. Ja vissiin mulla oli jotain grafiikkamodin tyylisiä. Eipä tää nyt hirveästi erilaiset ainakaan näytä, mutta jotain mulla mun mielestä oli. Joo, ja meillä ei täällä vissiin oo mitään casual appearance. Ehkä se on enemmän diplomaattimaisempi.
Tai joku Mad Max-tyylinen. Tää on tietysti ehkä periaatteessa, mutta ehkä me pidetään tää. Joo. Ja pidetään toi kypäräkin pois. Kypäräkin pois. Illusive Man. Commander Shepard. Elusive Man. I thought we'd be meeting face to face. Unnecessary precaution. Not unusual for people who know what you and I know. What exactly is it that you and I know? That our place in the universe is more fragile than we'd like to think. That one woman, one very specific woman, might be all that stands between humanity and the greatest threat of our brief existence. The Reapers. Good to see your memory's still intact. How are you feeling? I noticed a few upgrades. I hope you didn't replace anything really important. We tried to keep you as intact as possible. We need Shepard, just as you were when you defeated Sovereign. What are the Reapers doing that made you decide to bring me back? We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. While you've been sleeping, entire colonies have been disappearing. Human colonies. We believe it's someone working for the Reapers, just as Saren and the Geth aided Sovereign. You've seen it yourself. You bested all of them. That's just one reason we chose you. Joo. You could have trained an entire army for what you spent to bring me back. You're unique. Not just in ability or what you've experienced, but in what you represent. You stood for humanity at a key moment. You're more than a soldier. You're a symbol. And I don't know if the Reapers understand fear, but you killed one. They have to respect that. Ja toi on kyllä ihan hyvä pointti ja niin kun hyvin kertoo tai tavallaan korostaa tämän lähtökohdan näitä kahdelle eri pelejä. Siis niin kun ykkösessähän me oltiin, no joo, me oltiin tietynlainen sankari varsinkin täällä meidän backgroundilla, mutta me ei vielä oltu, me oltiin vähän sellainen vihreä niin sanotusti. Mutta ykkösen tapahtumien jälkeen, niin me ollaan aika lailla sellainen niin kun symboli nimenomaan, ikoni ihmiskunnalle, mitä se voi parhaimmillaan olla. Niin tässä on selkeästi vähän niin kuin eri lähtökohta ykkösen verrattuna. Ihan, no niin, no Shepard ja sitten muutenkin niin kuin tää ihmiskunta on vähän niin kuin ottanut roolia niin sanotusti. Sovereign was trying to harvest all life in the galaxy. Why would the Reapers target a few human colonies? Hundreds of thousands of colonists have vanished. I'd say that fits the definition of harvesting. Nobody's paying attention because it's random, and the attacks occur in remote locations. I don't know why they've suddenly targeted humanity. Maybe you got their attention when you killed one of them. Sovereign was trying to harvest all life in the galaxy. Kysyks Why mä would tää the just Reapers äsken? target a few human colonies? Hundreds of Okei, mä thousands kysyin of tän. nobody. I don't know why they've suddenly targeted Ne vaihto humanity. paikkaa, no Maybe you ilman got their attention when koska you täällä killed oli aikaisemmin Cerberus. Miksi se tälleen teki? Mitä sä peli yrität? Fighting a war doesn't seem like Cerberus. Why are you involved? We're committed to the advancement and preservation of humanity. If the Reapers are targeting us, trying to wipe us out, Cerberus will stop them. If we wait for politicians or the Alliance to act, no more human colonies will be left. If this is a threat against humanity, you need to mobilize the Alliance. The Alliance is overwhelmed by the responsibility you gave them. They're too busy building relations to put resources into verifying the Reaper threat. Blaming the abductions on mercs and pirates is easier and more convenient. Joo, tuossa on mun mielestä erilainen laini, jos sä oot pelastanut sen consolein, silloin ihmisille on niin isoa valtaa. Siinä mun mielestä, mä en itse asiassa muista ihan tarkkaan mitä se tuo Illusive Man sanoo, mutta se ei sano, että on niinku kiire noissa jutuissa, vaan joo. If what you say is true, if the Reapers are behind this, I'd consider helping you. I'd be disappointed if you accepted any of this without seeing for yourself. I have a shuttle ready to take you to Freedom's Progress, the latest colony to be abducted. Miranda and Jacob will brief you. Miranda killed Wilson in cold blood. Jacob's just a gun for hire. Expect me to trust them?
Wilson was one of my best agents, but he was a traitor. Miranda did exactly what I expected of her, and she saved your life in more ways than one. Jacob's a soldier, one of the best. He's never fully trusted me, but he's always been honest about it. You'll be just fine with them. For now. Is this a volunteer job, or am I being volunteered? You always have a choice, Shepard. If you don't find the evidence we're both looking for, we can part ways. But first, go to Freedom's Progress. Find any clues you can. Who's abducting the colonies? Do they have any connection to the Reapers? I brought you back. It's up to you to do the rest. Joo, täytyy kyllä sanoa, että toi jotenkin... Ensinnäkin toi Illusive Manin teememusiikki on ihan loistava. Ja itse asiassa mullahan on sellainen, no... Miksi mä nyt siis on? Siis näitä seinään kiinnitettäviä niin kuin julisteita tarralla. En tiedä, jos olette joskus katsoa unboxingia tuosta Illusive Manista ja tuosta siitä, onko se mikä aurinko vai mikä tuossa näkyy siinä taustalla. Se on ihan perhana hieno kuva. Ja Illusive Man on ehdottomasti tämän koko pelisarjan top 5 hahmoissa. Sen voin kyllä sanoa. Ja sit vielä, jos mennään tuonne ääninäyttöpuolelle, eli siinä jos jotkut tunnistaa tai tietää, eli siis Martin Sheen itse on tossa tosiaan Illusive Manin ääninäyttelijänä ja esimerkiksi West Wingistä tuttu. Niin sanon suoraan, että tämän pelisarjan paras ääninäyttelysuoritus ehdottomasti. Ja varmasti voi sanoa, että yksi niin kuin, ehkä varmasti niin kuin paras tietyllä tavalla julkiksen ääninäyttelysuoritus pelissä. Eli siis hän, no tavallaan tarkoitan nyt julkiksella sellaista, joka on luonut kannuksensa niin kuin pelien ulkopuolella. Niin aivan täydellinen ääninäyttelysuoritus. Niin kuin, joo, ei mitään valittamista. Aivan loistava. Joo, mutta saatiin vissiin tehtäviä, saatiin pisteitä. Mä nyt säästän tuon adrenaliini rushiin saman tien varmasti. Koska sitä nyt on niin kehuttu, että se on niin OP. Ja okei, tää recharge timea vaan seuraavaksi, mutta sitten täällä on tosiaan, joo. Ja siis muutenkin tää peli on, tässä ei ole ehkä niin, tai ei olekaan, jos nyt verrataan ykkösen, niin siis tää on paljon vähemmän roolipelimäinen, varsinkin täältä gameplay-puolelta. Ei täällä on nää puut ja se on siinä. Ja tää lopussa sitten valitaan tällainen vähän isompi päivitys tai tällainen muoto tälle kyvylle. Mä en itse asiassa tiedä, kumpi näistä kannattaa ottaa, mutta... pain and trauma, health damage is reduced. Okei, toi varmaan niinku toi vissiin niinku lisää sitä aikaa ja tossa vaan kestetään sitten enemmän lämää. Joo, en tiedä. Mut joo, se nyt ei oo tän ajan murhe se. Joo, journali. Tän näköinen ois. Save Joker on tehty. Awakening, investigate the missing colonists. Ja nää on vähän niinku samaa tehtävää. Joo. Voitaisiin ottaa itse asiassa ihan niinku ensimmäinen kunnon save. Tunti pelattu. Ton mukaan. Joo. Eikä me eteenpäin lähdetään kahtelee mikä siellä on meno siellä. Pitäisikö mä ottaa toi... Vitsi kun mä en tiedä onks tolle kypärälle jotain. Ei sillä varmaan kyllä oo mitään erillistä asetusta, että tavallaan niinku, joo. Okei, mä jätän ton kypärän nyt pois. Siihenkin varmaan saattaa löytyä joku modi. Mites nyt, Miranda? The Illusive Man is very impressed with you. I'm eager to see if you can live up to his expectations on this mission. I can't have anyone disobeying my commands when we get there. I know who I report to. As long as you don't do anything to betray Cerberus, I'll follow your orders. Okei. Eli niin kauan kun me ei tehdä mitään, joka voisi pettää Cerberuksen. Don't worry, we'll find out what happened to those colonists. Well, at least you're confident. Let's hope it's not misplaced. Are you naturally this bitchy, or is it just me? I have the utmost respect for your abilities, Shepard. It's your motivations that concern me. I believe in what Cerberus stands for,
Only time will tell if you prove to be an asset or a liability to our cause. Separt meni niinku suoraan asiaan. Hieno nainen. Tell me a little about yourself. Worried about my qualifications? I can crush a mech with my biotics or shoot its head off at 100 yards. Take your pick. Did you and Jacob serve together in the Alliance? No, the elusive man recognized my potential and recruited me at a young age. How old were you? Old enough to know this is what I wanted. I was trying to get to know you as a human being. I'm not looking for a friend, Shepard. Stay focused on the mission. Aha, no haistapa paska sitten. Ei väkisin. I'd like to know more about the Lazarus Project from the person in charge. I wasn't in charge. The elusive man was. If I was running the show, would have done a few things differently. What would you have changed? To start, I would have implanted you with some type of control chip. But the elusive man wouldn't allow it. He was afraid it might affect your personality, alter your character somehow. He wouldn't let us do anything that might limit your potential in any way. Can't say I like the idea of being brought back to life with a control chip in my brain. The elusive man is taking an incredible risk with you. I just hope his gamble pays off. Joo, tää Miranda on kyllä aika niinkun company girl niin sanotusti. Tää ainakin vaikuttaa siltä. What can you tell me about this colony we're going to? Freedom's Progress? It's a typical human settlement in the Terminus systems. They had a small military force for protection supplemented by mechs and security drones. Average in almost every way, really. Completely unremarkable. Until the disappearance. Any thoughts on what we might run into there? A lot of empty buildings and one giant mystery. Joo, ei sitä varmaan muutu. It's obvious you're not interested in talking. We've got an assignment. We can talk about it or we Renegade can plus do 2, it. Paragon plus 2. No niin, tää lähtee hyvin taas niinku molemmilla puolilla hyppivellä tyylillä. Joo. Ja siis Mirandanhan tosiaan ääninäyttelijä sekä mikä se malli on kukas muukaan kuin muun muassa Dexteristä ja Chuckista ja missäs kaikkea hän on ollut tuttu. Yvonne Strahovski, kyllä. Varsin viehättävä nainen ja ei tämä peliversiokaan hassumpi ole. Tukaväri on vaan pikkasen erinäköinen ja on sitten ehkä muutenkin muodoissa jotain eroa, mutta kasvot on tosiaan mallinnettu hänen mukaansa myös, kuten myös tosiaan ääni mallinnettu, kyllä. I'm glad the elusive man convinced you to join us, Commander. I just agreed to work with him. I still don't trust him. Do you trust me, Commander? I haven't made up my mind about you yet. At least you're giving me a chance. Most Alliance soldiers hate Cerberus on principle. Why did you join Cerberus? I guess I just got tired of never making a difference. So much of what we did in the Alliance seemed pointless. I thought things would change after the attack on the Citadel. The old council was dead, and humanity took control of the new one. But nothing changed. Politics, bureaucracy, same bullshit, different leaders. Cerberus is different. When colonies go missing, we don't commission a team to write a report to figure out what the hell to do about it. We just go and find out. You said you served in the Alliance. 5 years in total. Stationed all over the galaxy. Even spent a couple of years as a Corsair. I've never heard of the Corsairs. It was an Alliance initiative. They hired independent starship captains and used them for missions that fell outside official Alliance jurisdiction. Technically, we weren't part of the Alliance. If we ever got caught, they could disavow any knowledge of us. We were supposed to be free from restrictions and rules, but there was still enough red tape to sink a cruiser. I finally just gave up. Okei. Eli siis oli vähän taas niinku porukassa, joka oli tavallaan niinku vähän niinku outside the law. Eli siis jos ne jäivät kiinni, niin eivät tienneet mistään mitään niin sanotusti. Do you know anything about this colony we're going to? It's called Freedom's Progress. Don't know much else. I guess we'll find out when we get there. Okei. That's all for now. Yes, ma'am. Renegade plus 2, Paragon plus 2, kyllä. Joo, eikä varmaan... Patas kello nyt on. Joo, kyllä me eteenpäin lähdetään. Joo, ja tässä tosiaan tuli nää mission summarit. Ai saakeli kun huutaa toi musiikki. Joo, eli siis tää kuva mikä tässä näkyy käytännössä on se... Mikä mulla on se juliste tyylinen setti. Shepard escaped attack on the facility along with the operatives Taylor and Lawson. The facility destroyed by remote detonation. Salvage teams will ensure no incrimination that has survived. Per Miranda's recommendation, I'm running security sweeps on other cells to ensure that Wilson was our only mole. Siis kuka on tämä? I'm.
Regardless of the cost, Project Lazarus was a success. Shepard is back. Kyllä. Ja tässä saatiin... nämä bonukset saatiin kun... tuotiin toi level 51, eli... 3. leveliltä päästään liikkeelle, krediittejä 30 tonnia. Noita resursseja ja sitten Paragonia ja Renegade-pisteitä. Ja saatiin myös... Okei! Ihan hauska. Itse asiassa tätä ei mulle välttämättä ole koskaan ollutkaan. Onkohan ollut? Niin me saatiin 100 000 krediittiä lisää bonusta sen takia, että me importattiin rikas Mass Effect 1 Shepardi. Joo, meillähän tosiaan oli massia täydet. Onko jotain muuten itse asiassa vaatimuksen se, että se pitää olla täydet? En tiedä. Okei. Having beaten Mass Effect, joo, okei. Eli nyt tulee näitä bonuksia, mitä siitä syystä, koska mä Mass Effect 2 saanut aikaisemmin. Joo. Okei. Mä en tiedä, olisiko mä välttämättä halunnut näitä, koska mä olisin halunnut sen Insanity ehkä kokemuksen, mutta... Eivät tietysti hirveästi. Me saatiin ihan hemmetisti. Joo, sen takia meillä näitä resursseja näin paljon. Siitäkin 200 000 krediittiä. Sen takia meillä on niin saakelisti krediittejä. Tää ehkä 25% bonusta. Bonus experience on all missions. On all missions. Niin, eli me saadaan niinku XPtä enemmän. Okei. No joo, eipä se nyt sinällään niin iso etu oo mun mielestä. Ja return all heavy weapons from previous playthroughs. Okei. Joo. Eikä siinä. Lähdetään eteenpäin. Mut joo, ihan mukavasti kyllä saatiin. Saatiin, että on ihan kiva, että resurssejakin saatiin saman tien, koska se on vähän sellaista se niitten kerääminen sitten. Niin ihan mukava saada tulla hyvä startti sen suhteen. We should be there shortly, Shepard. The elusive man put us under your command. Do you have any orders? What makes you think this investigation will turn up anything new? At other colonies, official investigators got there first. Sometimes looters or salvage teams as well. We're hoping to be the first ones there this time. Maybe find clues before somebody else disturbs the scene. What did you find at the other colonies? Nothing. No signs of attack, no corpses, not even a trace of unusual genetic material to give us a clue. They just disappear, and we've got no target to go after. Are you sure you'll be comfortable following my orders? We didn't bring you back from the dead just to second guess you, Commander. If the elusive man says you're in charge, you're in charge. Just keep your eyes open. We're looking for anything that tells us who did this. Understood, Commander. With luck, we'll find something that was missed at the other colonies. Then we can find out who's behind it and get some payback. Päypakkia pitäisi saada. Joo, eli siis niinkun tyypit on vaan niinkun kadonnut, ei niinkun yhtään mitään jälkiä. Tää on niinkun lunta. Mitä toi? Onks toi lunta? Vähän lumelta näyttää. Joo. Saatiin weaponeita. Mitä me lähdetään saman tien katsomaan? Squad-pisteet itse asiassa. Joo, Jaakobilla on 3 pistettä. Mä en yhtään tiedä. Mä oletan, että Pool on nyt niinku tavallaan se... Miten tää on? Okei, se lojaali kyky. Mä luulen, että niinku Pool olisi ollut niinku se juttu. Mutta me varmasti pistää siihen pisteet. Mitäs Miranda? Sulla on Overload. Se on erittäin hyvä, kyllä. Tää itse saman tien sulle tohon ja vaikka tonne sit se 1 piste. Joo, mikä meillä on varmaan valmiita jatkamaan. Pitäisikö me ottaa... Mikä tässä itse asiassa niinku quick save? Katsotaanpas. Ei. No. Ei. Sinne. Mikä tää musiikki on? Herra jumala, vähän tätä kriippaava. Quick save F5. Joo, se on tuttu ja turvallinen. Sitä me varmasti käytetään. Noin. Kyllä. Ja koska me ollaan tosiaan Soldier, niin mä uskon, että meidän pääase tulee olemaan Assault Rifle. Näin mä vähän veikkaisin. Pikkasen kyllä vähän tällä kriippaava musiikki. Täällä mitään. Senssi on edelleenkin aivan periseestä, mutta ehkä mä koitan nyt selvitä. Siitä tosiaan ainakin saa laittaa kommentteja, jos on kans kärsinyt samasta ongelmista. Tietää asiasta jotain. Joo. Vähän tällainen niinku
vois sanoa kauhutunnelma suoraan sanottuna. Tietysti on tää vähän kriippaavaa. Strange. No bodies, no structural damage, and no signs of battle. Niin, vähän kriippaavaa, kun täällä on kumminkin ihmisiä sitä oikeesti asunut ja yhtäkkiä ne on vaan kadonnut. Niin ehkä tää musiikki on ihan paikallaan. Joo, tuota mä tuulin pääsis metsäs niin kun... En pääs sinne. Hirveen nopeesti tää Separdi ei kyllä juokse tässä kakkosessa. Se on ehkä vähän... Tää on aika niinku suoraan sanottuna hidas. Plus kun mä juoksen, niin mä pystyn... Periaatteessa mä en pysty niinku kääntymään sivuille, joka on tietysti kans vähän ikävä. Ja krediittejä, koska me ei saatu hirveästi rahaa niistä aikaisemmista jutuista. Ei kun mitä. Wow, no niin. Katsotaanpas, eikö niitä dominate ei pitäisi toimia, joo. Joo, eli varmaan bursteina kantsii. Sä et kuolla. Niin kun sulla oli paras noin niinku hidastuneet huudot. Joo. Gotta hurt. Joo. Aha. Menetkö siihen suojaan? Kiitos. Shoot them before they take out your shields. Wow, sieltä tulee tollasia paskakatoja. Nyt kyllä niinkun ehkä, okei, käyttökykynne jo. Sut kyllä niinkun. Saimme sen. Herra jumala. Okei, Miranda on vissiin vähän niinkun heikolla hangella. Joo, mutta pitää pikkasen vähän niinku opetella, että miten tää... Okei, mä pystyn aika hyvin pitämään napin pohjassa, niin noi osuu silti. Niin, miten tää health-systeemi... Mikä? Sieltä? No niin. Those mechs shouldn't have been hostile. They should have recognized us as human. Someone reprogrammed them to attack on sight. We're not alone here. Joo, niin miten tää heltti tässä toimii? Oliko tässä tässä mun mielestä oli silleen, että toi heltti regeneroituu joka tapauksessa. Ja tavallaan tuota medikeeliä käytetään silloin, kun niinku joku tippuu. Ihan vaan siihen nostamiseen. Näin se mun mielestä meni. Koska siis ykkösessähän sitä medikeeliä käyttiin periaatteessa niinku hiilaamiseen myös. Mä muistellaan ainakin, että näin se menis tässä. 2 tonnia, ei tunnu juuri missään, kun meillä on niin saakelisti rahaa oikeesti. No, pystytään ainakin ostaa sitten tavaraa, kun sinne asti päästään. Mutta totta kai me otetaan kaikki rahat talteen. Koskaan ei voi olla liikaa rahaa. Se on se juttu. Rule number 1 in life.